Morjens. Morjens. Kuka olet ja mistä olet? Hautaniemen Tuukka Paneliasta. Mikä on pelihistoriasi ja kuinka kauan olet pelannut NTK:ssa? Olen aloittanut 2011 junnuista ja mennyt koko junnupalu läpi ja 3 vuotta pelannut Savisaappaissa. Kuka on esikuvasi? Ei mulla mitään sen suurempaa esikuvaa ollut koskaan. Pelipäivän rutiini ja biisi. Ei ole tähänkään mitään erikoisempaa rutiinia. No, tavoite nukkua mahdollisimman pitkään ja sitten joku kahvi naamaa ja jotain pikku syötävää. Siinä se kai on. Ja entäs biisi? Ei ole mitään biisiä, kaikki menee. Kuvaile keisaria 3 sanalla. Klupisydän, NTK-legenda ja perustaja. Lempiruokasi, josta valmentajille ei kerrota. Se on tullut nyt muutaman kerran tuon kasvulle tilattua kebab special. Se on kova pizza. Mitä on NTK-henki? Se on periksi antamattomuutta ja tsempataan kaikkia kaukalon ulkopuolella ja sen sisällä. Kuvaile Lauri Tammisto pelaajana. Hyvin ulottuva pakki, pallovarma ja oikeastaan hyvän vedon. Miten joukkue pärjää tulevalla kaudella? No jos karsintaraja saavutettaisiin, niin se olisi ihan hyvin. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos.